Elikkä se on täällä paakussa. Sieltä paljastuu kolikko. Moi ja tervetuloa uudelle videolle. Ylläri ylläri, jatketaan täällä missä viimeksi oltiin. Eli vanhalla sänkypellolla, mikä on aivan järven rannalla. Viimeksi löytyi jo hopeaa, niin mitä tänään löytyy? Katsotaan. No niin, siinä on nyt ensimmäinen signaali tälle reissulle. Minulle 70. Hailakka on. Ja sieltä alkaa paljastua. Siinä on todennäköisesti pieni pennikolikko, millä lähdetään liikenteeseen nyt. Kolikollahan on aina mukava aloittaa. Noniin. Hevosvaljaiden uhjuri, mikä tulee. Eikö tää tuu setolkkaan kiinni? Ihan hyvä aloitus. Siellä paakussa olisi hyvin tasainen 79. Sieltähän paljastuu muotohan täsmäis kolikkoon, mutta ei ole kolikko. Kyseessä on todennäköisesti vähän tämmönen isompi kukkanappi. Tuossa paakussa. Tai ainakin siinä lähellä. Ei ihan ollut siinä, mutta... No joo, eihän mä nyt nähnyt sitä ollenkaan. Kyllä. Aikamoinen putkenpätkä. Epämääräistä signaalia, mutta lähdin kuitenkin kaivaa. Se on nyt tossa. Jaha. Rautaahan tämä on. Mut siinä on reikä tossa päässä. Liittyykö tämä maataloustyökoneeseen vai mikä tämä on sitten ollut?
Pistäkähän kommenttia, jos tiedätte mikä tämä on. Joo, jälleen oli tommonen vähän epämääräinen, mutta paikka on nyt kuitenkin semmonen, että täällä nyt kannattaa kaivaa vähän epämääräisempiäkin signaaleja. Siitä löytyy tuommoinen raudan pala. Mistähän mahtaa olla? Poikki on mennyt tuosta. Löytyyhän sieltä se pakollinen hevosenkenkäkin. 69,70. Mikäs tämä on? On kyllä niin erikoisen näköinen. Onko se tämä? Kyllä se on. Tuossa on niin jonkunlainen hahlo. Tulee ilmeisesti läpi asti. Muoto on tämmönen aika pyöreähkö. Nyt ei osaa sanoa. Puhdistellaan ja selvitellään, että mikä tämä on. Monenlaista soundia siellä. Jaa. Olin jo sanomassa, että pullonkorkki, mutta ei se ole. Puhdistellaan ja laitellaan teille parempaa kuvaa. Siinäkö se on? Se oli vähän epämääräinen, mutta löytöhän ei ole ollenkaan epämääräinen. Ensimmäinen musketin kuula. Pitäähän meillä olla hevosenkengän lisäksi ja hevosenkengän naulakin. Siellä on kyllä niin tasainen 93 kuin olla ja voi. Se on täällä paakussa. Sieltä paljastuu kolikko. Siinä näette melko syvällä se on tämäkin lepäily, mutta siinä se nyt on. Joo, näitä pitää kuivatella ja sitten katsoa, että lähtisikö tuo maapinta tuosta kuin siististi pois. Siellä on kova kiljuminen.
meillä siellä on. Siellähän meillä on kolikko. Jaa. Nyt on vaikea sanoa tälleen, mikä kolikko on kyseessä, mutta puhdistellaan taas ja laitellaan kuvaa. Servomonttu auki ja siinä on 90. Sehän oli muuten aika pinnassa. Se oli aika pinnassa se. Siinä on servakolikko, joka on pikkusen vääntynyt tuosta. Kuparikolikko. Vähän heittelevää iidetä siellä. Kastan matojen keskellä ja syyhän on tässä. Olisiko jonkun mutterinkaan pää? Tietysti on rautaa, mutta mihinkäs se nyt? Onko se siinä? No siinähän se. Joo. Se oli vähän semmonen raudan sekainen se oli, eli siinähän on tommonen isompi mutteri siinä. Tasan 60 siinä. Tuossako näkyy jotain? Meillä on siellä nappi. Onko kuviota? Ei ainakaan tälleen pysty sanoa. Lenksu tallella. — 5253. Se on tuommoinen puolikas joku, oisko hevosvaljaiden ohjaus renkaasta. Sitten taisi tulla taas joku saranan osa. — 7980. Taitaa olla vain tämmönen taittunut pellin pala, mutta sitä pitää vähän tarkemmin tutkia ja katsoa. Minun mielestäni tuota reunaa on vähän niinku prässätty, eikä tuossa on reikä. Siinä jotain sitä 4/7. Mihin se katos? Eikö siellä?
kuparipala. Mistä lie? Se on vähän päälle 40 ja oli kyllä niin vaimea ääni, että siinäkö se. Jaha. Joku paksumpi palahan tämä on. Mutta ei tässä vaiheessa osaa ottaa kantaa. Mikähän mahtaa olla kyseessä? Tasainen 7-9. Siellä. Vähän pienempi kuparikolikko. Mutta puhdistellaan. Ei aivan tasainen. 76-77. Siinä. Kuparilankaa. Määränes ID siinä, mutta kaivoinpa nyt kuitenkin. Tuollako näkyy? Sepä se. Ysi kakkosta. Tuli vähän turhaan iso pala. Jaha. Ei, sehän tipahti tuon. Sehän näkyy tuossa. Samanlainen kuparikolikko se on tämä kuin ne aikaisemmatkin. No niin, siitä monttu auki ja siinähän se näkyykin. Joku rauta tämä todennäköisesti on. Oli aika pinnassa. Jaa, en tiedä yhtään mikä tämä on. Tai mikä se on ollut. Olisiko jostakin maataloustyökoneesta? Jaha, siellä oli tämmönen sykkyrä. Seitsemänkymmentä 80, vähän tommonen pullonkorkkimainen ääni. Siellä se taitaa olla äänestä päätellen. Täällä on joku isompi juttu. No mikähän tämä on ollut?
On meinaa melko painava mötikkä. Varmaan puoli kiloa painaa. Joku kimakka ääni siinä oli. Mihin se katos? Tuolla. Väärästä kohdasta, kun mä sitä kaivan. Tossa, kato eikä mitään sano. Siellähän löytyi solki. Näin on reilu 4 tuntia täällä pellolla taas kävelty ees sun taas ja ihan mukavasti tuli kuparikolikoita. Taisi olla yhteensä 6 kappaletta, sitten muutama nappi, musketin kuulaa, tämmöisiä perinteisiä löytöjä niin kuin yleensäkin pellolta. Ja tossa sitten meitä kävi morjestamassa eräs henkilö, jolta saatiin kyllä semmonen historiapläjäys tästä paikasta, että oikein paljon kiitoksia siitä, mitä meille kerroit. Se on arvokasta tietoa jatkoa ajatellen. Kiitoksia kaikille, jotka katsoi tämän videon loppuun asti. Se on ensi kertaa. Moi moi!